Tervetuloa taas Mr. Tuoman Minecraftin pariin. On tässä aika paljon kerrottavaa näin alkuun. Huomaatte jo varmaan, että olen vaihtanut teksturia väkkiä. Ja olen myös vaihtanut charakterini skiniä. Elikkä tää on V for Vendetta elokuvista päähenkilö. Creepereiden kuningas ja räjähdysten mestari. Siis mä tuossa rekordilasi on tunnin verran jaksoa, missä mä menin sinne luolaan. Ja sen jälkeen mä lähdin seikkailemaan. Mutta se ei nyt vaan. Se ei vaan jostain syystä mikään rumiilusta oikein. Paska. Se nyt ei, se oli black screenina koko ajan, kun mä katsoin sen koko paskan läpi. Mutta ei siinä sinänsä mitään ole. Löysin tämmösen mukavan, sanon vuoren oikeastaan, ja kirkesin siihen rakentamaan, ja mä mietin, että jos mä saan sitä koko vuoren rakennettua silleen, että se olisi ihan täynnä kaikkea siistiä. Mun mielestä tää on kyllä aika oivan näköinen rakennuspaikka. Toi talokin on vielä tuolla ylhäällä vähän kesken, mutta tulinkin tänne hakkaamaan nyt puuta. Näitä puita piti istuttaa tähän talon lähelle, kun niitä ei oo oikeastaan täällä, mutta tehdään tämmönen oma puufarmi tänne sitten. Tää nyt vähän lagaa jostain syystä, mutta sen kun lagaa vaan. Kyllä mä selviän ainakin itse, kunhan nyt ei laatu hirveesti kärsis. Ja tässä on meillä tämmönen pieni kaivos jo. Se menee suhteellisen syvälle. Niin ja sitten mä tein nää sakset. Ai katso, näin saa näitä lehtiä tälle leijata. Laps. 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 Leaves lähtee. Okei, lehti. Lehtiä. Näille vois keksiä jotain käyttöä. Sikäli. Tää pystyy vissiin lampaitakin leikata, mutta nyt ei näy. Katan nää puut tästä. Pois edestä. Voisi sitä bone mealia melkein tehdä, niin sais suoraan kasvatettua noita. Pystyykö tekee ihan tässä? Pystyy. Tätä nyt viisus löytyy vaikka Mauno. Mauno. Luut. Näin niitä puita kasvatetaan Tuoman tapaan. Tyylillä niitä puita pitää. Oho. Siitä tuli korkea. Perkele. Pystyy maahankin vetämään näitä. Hihihi. Tulee kasvustoa maahan. Tämähän on siisti. No ja no, se niistä rikkaruohoista. Apua. Grafiikkaa bugi. Turpa kiinni, harakka saatana. Niin, huuda vaan. Mikä valopää. Tää on tää puuhakkaaminen aika tylsää, mutta sille ei sikäli voi mitään. Se on vähän plussaakin ollut. Nyt kuulee varmaan äänestä kyllä. Tän ääni vähän tukossa. Ei puska. Hyi, mikä rumiilus. Hei, katso vähän tänne. Hyi, mikä paskaläjä. Vittu siitä. Tämä tapaustu. Oho, meni. Miksi ei tää toimii?
vetää tänne yks kaljupuu. Sheivattu puu. Lehtejä, sapling. Mä en saa nyt jäädä ihan kasvamaan itekseen. Jaksa niitä. Bone meelillä, okei, kyllä sitä. Tuohon tulee joku tämmönen satama. Noin. Se oikeastaan näyttää, mitä mä oon aikonut rakentaa tän. Vittu sieltä. Eli mikähän laatusta sitten muuta sulle voidaan näin niin puolet. Kokeillaan. Koska mä uskon, että nyt tää alkaa vähemmän. Kyllä mulle ainakin se alkaa vähemmän. Toivottavasti se videolaatu ei kärsi. Tai feilaa mitenkään. Mulla nyt tää on huomattavasti helpompi pelata. Tässä on minun majani. Siellä on lisää ironia. Tästä onkin jo reippaasti. Hiiltä. Sitten pitäisi viimeistellä tää katto tässä. Täällä muuten helvetti, se onko vieläkään riittää. Mitäs mä nyt tän teen? Haha. Oho. Hiljaa hyvää tulee. Jos vaikka sade pääsee yllättäen, niin ei aivan kastuta. Taitaa olla muuten just sopiva. Ei sitä jää. Jää vielä vajaaksi. No. Olkoon tämmönen pieni rööri nyt tossa. Nyt se puu loppu taas, voi jumalauta. Rilla taas vähän näitä. Possuja. Siemeniäkin tuli. Vedetään toinen naamariin. Tuohon voisi tehdä aina. Mä toivon vaan sen takia, ettei tipu niin helposti. Tätä voisi tasoittaa niin. Verran tehdä tästä koko vuodesta oikein semmoinen tyylikkään ja hieno. Mä tykkään miten nää lehet tai tää multa käyttäytyy tässä. Mä vaan harmi, että tää on näin vaaleita, kun mä oon tämmösen talvisen alueen lähellä. Sitten on tyhjä vielä. Overtais. Toi reuna nyt ainakin alkuun. Tosta auki. Tota sitten vielä. Ja sitten. Vittu. Ei yllä. Paska. Pitää hakee tikkaa täältä arkushta. Tää on kyllä hyvä idea, että taas mä olisin tippunut sitä, jos mulla ei ollut tuota. Toimii. Tuossa ehkä vähän valoja heittää. Vittu.
siihen, noin. Hyvin on tasaisesti nyt. Tähän. Mä tykkään, miten tää lapi on tässä. Tulee. Valmiina hyökkäykseen. Olla. Ei nyt sentään. Ei ku. Vittu. Mitä mä nyt oikein mietin tässä? Ai niin. Pitäisikö tää kyl kulkuväylä tehdä eka? Se niin kun... Aatellut tehdä semmoset portaat tästä. Jatkuu tonne ja menee tosta alas tuohon. Niin, sitten sattuu. Se vois kaivaa yhden sisälle päin. Taas vähän ES. Eipä oo mitään erityisen hyvää kyllä tuo. Kyllä sitä. Juo. Tosta ja tosta. Noin. Tuohon sit niinku kivestä vaikka. Kukava. Pala. Noin. Hyvä. Säätö on hurjaa. Tehdään portaita. Muutama vielä. Teiriitä. Ja sitten... Voitte oikeastaan laittaa myöskin ideoita niihin kommentteihin, että millä tyylillä te haluatte, että mä teen tätä. Mulla on kyllä tämmönen NS-suunnitelma tässä jo, mutta ideoita totta kai voi laittaa. Ainahan sitä voi muuttaa. Sitä suunnitelmaa. Uips! Saakeli. Pitiikin päästä shifti irti. Se oli fiksu teko. Yhtä fiksua tää yöllä rakentaminen, saatana. Noin. Mä luulen, taas niinku... Sinä homo irti. Noin. Sitten... Oho. Hoidetaan noin. Tää on turvallisempaa. Tykkään tästä cobblestone luukista tässä modissa, sen takia mä sitä käytänkin. Se on mun mielestä normissa se cobblestone on niin törkeä rumaa. Mä aina tykkäisin rakentaa cobblestoneista. Sitä on niin helppo saada. Noin. Siinä on portaan alut. Tää meneekin vähän vaikeammaksi jo. En mä pakko mennä tonne alas. Mä menen kyllä nukkumaan yön nyt. Puh, en tippu. En feilannut. Noi vittu on tosta. Vasta nyt vaan tajusin se, että mä tarvitsen taas sitä puuta lisää. Mä tein tänne kyllä tämmösen hätä alasmenon jo. Nyt voidaan vaan niinku... Vivo, check it! Mennä näin. Fiksu minä.
voi muuta sanoa. No, ehkä voi. Eipä sillä sen väliä ole. Oli tää on mun mielestä niin hyvä tää texture pack. Rakastan tätä. Samoin kuin mun salateri. Niin tosiaan hyvää venetsialaista kaikille, jotka tätä kattovat. Tänään rillataan ja syödään hyvää ruokaa ja nom. Sitten lähdetään illalla vähän omille teille. Tässä käy. Kyllä on Excel 80, siltä mä sainkin tää. Niin, mä en tos maininnut texture pack on, se oli taas joku S, mä voin katsoa sitä tästä nopeasti, se oli SP. Miksi sitä nyt löydy täältä? No niin, mä sanoin, että näinkin. SP Hacks Pure BBC Craft 128X. Tää on oikein hyvä. ES. Jaha, tapio hajos. Kiitos. Sitten heitetään taas saplingit matkan varrella maahan. Taispa semmoisen pikatien ylös vielä. Senkin voisi kyllä tehdä vaikka vesihissin jostain yliveneestä. Voi ne portaat on kyllä hyödylliset. Aha. Mitäs helvettiä? Täällä on joku Herobrine olemassa ollut tekemässä portaita. Nyt on epäilyttävä. Kato luita. Eli se jatkuu ai. Hetkeksi. Laitetaan noin ja noin. Sitten sen jälkeen portaa tähän. Kas noin. Sitten se on vähän niinku vittu samaa rotaatiota. Kyllä.
No, tähän menee ihan ratsasti näinkin. Äskeis juttu, mutta se meni nyt ihan ohi. Piti miettiä sitä tässä, mutta vittu. Eihän mulla sitä puuta. Niin, sitä puuta mä alkoisin miettiä, että mihinkä mä ne käytin, mutta eihän mä niitä käyttänyt vielä mihinkä. Hyvä minä. Silmä kipeä. Kaikkia vituttaa. Siitä. Voisi näköjään näitäkin vähän tehdä. Noin. Apua. Nyt on taas. Portaita pitää lisää. Ei oo kivestä. On kivestä. Tasan. Kivestä me tarvitsen kummiskin lisää pikkuhiljaa. Tuohon piti tehdä ne tikkaat. Ne vaan aidat. Juu. Elikäs. Ehkä noin riittää. Noin, nyt mä voin tippua tästä muuta kuin tänne, nerokasta. Sitten... voitaisiin jatkaamme. Pora ysh. Auts. Sattuu, vittu sentään. Kun on ihminen niin tyhmä. Liian tyhmä ollakseen ihminen. Älä käy. Sitä pitää hänen tehdä niin vaikeaksi. Mua itkittää. Oikein shtti. Voi syvä kokau. Voi jumaleiste. Nää
portaat selvästi vittuilee mulle. Ehkä me voitais olla jo alhaalla. En yhtään tykkää tästä portaiden tekemisestä. Tää on niin vake. No, sovitaan, että me ollaan nyt alhaalla. Niin, ja sitten nää reunat jää vielä tekemättä. Kato. Eikö sopiko sitten passelisti olla? Vittu! Parfilisti. Miksi näin kauas mun mielestä pitäisi nähdä? Ei todellakaan tarvitse nähdä noin kauas. Tai nyt Irlissäkään nähdä sille kilometrin päähän. No kilometrin päähän, mutta sille anyway. No. Tuo linirajaa, narajaa, pirajaa. Ui pirajoit. Kaloja. Tupla hänky. Kuna. Toimiva katto. Ah, nää ikkunat on niin hyviä tässä modissa, mä tykkään. Ei tää nyt ole tää oikein. Ei, vaan normaali. Nyt se on just hyvä. Leli. Noin. Noin. Ja puuta voi ottaa mukaan. Mauloa ei tuu sieltä. Käy nyt sinne. Tikkuja voidaan tarvita. Nyt näyttää aika hyvältä. Kyllä. Ah, hyvät portaat. Tosin oltais voitu mennä sitä mun nopeita pakoreittiä, mutta... Buu! Se nyt niin tarkkaa on. Kaivokat sen. Tääkin voisi heittää ne portaat kyllä. Pääsis vikkelämmin ylös. Alas mennään kyllä ihan kiitettävää nopeutta. Jaha. En nyt näy lähistynä mitään, mutta... Selvä. Katsotaan ihan tätä kiveä tästä sitten. Jaha. Hakataan tätä rautaa tästä sitten. Jossakin virtaa vesi kyllä lähellä. Sen minä kuulen. Thank you.
miksi pitää tehdä näin vaikeesti? Tää vuosina kun mä oon tuolla. Mistä se vesi nyt tulee? Kato kultaa. Siinä se paskala. Näyttää ihan kurrylta. Kurrykiveä. Herkkuja. Kiitos. Muistakaa kiittää. Mister Tolo neuvo. Kaikkea tulee tarpeeseen juuri tällä hetkellä. Ja paljon. Hiiltä. Tuo hiili on kivan näköistä. Excel 80, sanokohan mä toi, en mietin, mutta Excel 80 tämän alun perin löysin tän. Excel 80 tää käyttää mun mielestä tätä. Tai mun... Kato sieni. Excel 80 käyttää tätä tekstuuripakkia. Eikä ruokaa. Oho, meni sieni. Aakoja tai jo sieni. Tuolla on muuten duuni on ihan varmasti. Syön vaikka hattuni, mutta mulla ei ole hattua. Okei, okay, hei, mä syön mun naamion, jos ei siellä ole. Minun hieno Guy Fawkes, mä naamion. Tuolla on nittumio. Noniin, mä en sanoin. Ei tarvitse syödä mun naamiot. Onneksi on zombidunio. Hyökkäämme korkeuksista. Mä oon sen katolla melkein. Tämä on mukava. Come in. Mikä rumielus. Oho. Yrkyjä. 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 Minä en pelkää teitä. Kuka tänne vaan? Ai saatana! Hyi mikä ruvirus. Ka. Ja näin. Mister Tomo satula. Mister Tomo leipää. Ja hiljaa. Ja Mister Tomo narkku myös on kaupia. Tää toisessa on selvy! Ja vittu! Ei ollu. Iron Ignots. Carbide... String. Raketti. Shadow. Ja arku. Mä niin otan tän mustonen. Tää on niin siistin näköistä tässä. Tulee varmasti käyttöön. Tämä on ollut hyvä episodi. Toivottavasti tämä toimii. Mua vituttaa, mulla on pelkkä black screen taas. Se on niinku vitutu. 10. Sitten... Saispa ainakin yhdestäkin tätä mustonea. Minkä ne helvetin niitä rakettiin ne kanssa? Hyvä, semmoista paskaa. Nyt yritetään selviytyä takas maan pinnalle.
kyllä hirveän muisti. Eli hirveellä mun mielestä just se on hyvä muisti noin aikansa. Täällä. Nyt on tätä hopp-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 
Dun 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 dun. Ja olemme takaisin maan pinnalle. Minä kiitän teitä katsomisestanne. Toivon, että subscribeatte, jos pidätte. Tilatkaa kanava, subscribeatkaa, sama asia. Tykätkää videosta ja kommentoikaa. Tämä on siis aivan vapaaehtoista, mutta ilmaiskaa minulle, että pidätte videosta ja haluatte, että teen niitä lisää. Kiitos.